Tätä maata johtaa hyvä velipiiri, päätöksiään ohjaa seteli tuuliviiri. Aamusta se alkaa se tuttu takinkääntö, se on sääntö jos mikä, että sanat syödään. Nyt alkaa rehtiliike sekä vastuunkanto, ohjataan Suomen kunnille EU-tukien anto. Nyt tarvitaan suomalaista miestä sekä naista, rehellistä perussuomalaista. Valtapuolueet ne lupaa aina kaikenlaista, euroillekin käyttöä vain löytyy muista maista. Aina kun voidaan riman alta matalalta, mennään kun valta vaan kiinnostaa. Älä ihmispolo sentään syyttä suotta pelkää, Suomesta kun löytyy vielä suorempaakin selkää. Tarvitaan rettejä miehiä ja naisia, äänestetään perussuomalaisia. Demokratia helposti hukkuu vallan himoon, siitä kärsii koko maa Helsingistä Simoon. Kun puheet ovat yhtä ja teot näyttää toista, ei kai moista siedä enää kukaan kauaakaan. Suunnataan me katseet tulevaan ja omaan tuntoon, pannaan Suomen kunnat ihmisläheisempään kuntoon. Siihen tarvitaan rehellistä miestä sekä naista,